Hiljaa. Pyörätelinen näkö. No maata säätänä, paremmat. Mee ohi. Kato, nyt! On. Ota kuva. Koko ajan mä kuvaan vittu. Videokuva. No hyvä. Toinen kuva jo vittu ihan saatana. Mitä Pekkoja? Tämmöstä on Lahden. Toki poliisin takki, tuohan vittu huoltomiehen takki, eihän tuo olisi poliisin takkissa. Niin. Se on varahuoltomies. Kato, kohta se tulee tänne. Nyt käy itse tuonne päälle poliisin. Mulla on paljon muistikorttia. Niin, tästä kunnon videokuvaa. Koko ajan kuvata. Hyvä. Kato, kun noin päästää kohta seuraavaa. Kato, kun se puhuu tosta näin kuvantaa. Se on se muija, mikä ei älä puhu mitään. On mun parikin kanssa. Niin, ne Kuvaa nyt, äläkä selittää. Niin, vittu. Kato, ei puhuta mitään huumehommista. Joo, turpa kiinni. Toinen poliisi nyt kuvata. Niin. Tulee sanoa meille. Vittu tulkoon sanoo, Pekka Romosan vittuun tuossa. Vittu keskellä tie. Ootko viedä se helvettiin se auton? Tää liikenne vähän seisoo. No vie se nyt pois siitä. Kuljettaja otti koskaan. Tää. Ai siltä kaistalta. Se on linja-auto kaista. Me ollaan tässä näin, ei voi ole mitään. Ei me voida, kun toinen on tossa Bemari on tossa vieressä. Kato. Tuolla sisään menee. Hyvältä näyttää. Tässä on Bemun vieressä. Hyvältä näyttää. Kato miltä näyttää. Alaikäisiä rahaa. Nyt näyttää hyvältä. Tää on tosi hyvä. Ruukoitaan niin oikein. Jäädään vaan tähän vaikka. Palatako nuo poliisit kohta ne torilliset sippipussia ja raipaa? Vaikka tuveita jutut. No lisää jengiä sinne takaron. Toisaalta huoltamisen takkit, ei se ole mikään poliisista. Eikö toi on semmonen vittu, yleensä siivoilu. Tuleeko muita? Lisää menee. Tulee. Kato, kaikilla on. Toi on helppo. Toi on aina helppo. Toi ei ole poliisi. Ei niin. Tää on pipo päässä. Katso, älä välitä. Ole hyvä. Tässä on puhelin. Joo, tässä on liikennettä koko ajan katsoa kuinka kaista. Kuvastaa ne majanteet. Kabriska on aika kuumana. Mitä? Älä minkä. Painut tööttöä. Lähtee muut kiinnostaa menemään. Tää huoltomies tästä.